Mikä vittu on porsaa-ihminen? Oikeesti. Mikä se on? Ei oo, ei oo, ei oo. Mikä on porsaa-ihminen? Oikeesti kertokaa mulle, mulla on pakko tietää. Mä en tiedä. Kun meillä ei oo mitään. Mun on pakko saada tietää, mikä on porsaa-ihminen. Mennään tonne. Kuulimme. Oikeesti mikä on porsaa-ihminen? Joo, ADHD mulla ei oo. Mikä on porsaa-ihminen oikeesti? Sä? Okei. No eihän se nyt oo mikään ihme, että Hatsune Miku on porsaan ihminen. Jos se olisi vielä ihminen. Ei oo ADHD. AD. Oikeesti, miksi sä tuijotat mua? Ui, mä lyön nyt. Miksi? Koska sä oot tyhmä, sä kukaan ei tykkää susta. Niin varsinkaan sinä. Niin varsinkaan minä, kun sä oot tommonen daa. This is sad. Se on lopettanut kuvaamisen. Ei oo, vaan mä en näe tästä mitään. Koska täällä on niin... Oikeesti! Ok. Toivottavasti seurassa ei samaistu. Tälleekö te vietätte teidän päivät? Ei mulla ole ADHDta, ymmärräksä? En. Se ei tajuu. Se ei tajuu. Se ei tajuu! Oikeesti mua ärsyttää, se ei tajuu. Okei. Huono parodia siitä. Sä oot parodia. En tiedä kenestä tai mistä. Niin! Toivottavasti en suusko. Hui! Ei ole ADHDta kenelläkään. Ei oo. Kattokaa, mä saan oikeesti uudet korvikset, kattokaa. Kattokaa! Ei katota. Ehkä katsotaan sittenkin. Hyvä! Eikö mun korviksia? No, sulla onkin paljon hienommat. Oikeesti ei oo reiluu. Rajoittakaa vähän. Nee. Voin heittää kohta sen ihan oikeesti. Mut en ota koron kun roskan. Ihan mielellään. Hypäilen vaikka. Kattokaa! Okei. Millä mä voin heittää kun mulla ei oo tää mitään muuta kuin Totoro, sitten tää ja mun lompakko ja puhelin ja tää. Puhelin. Heitä puhelin. No en mä voi heittää, kun mä en saa sit uutta, jos se menee rikki, kun sulla on niin kova pää. Vittu. Oh. Vähän rajoitusta. Yksi heitti kännynsä. Mä en Se oli ton syy toi On se joku Mä kuolen. netvalkeasoivinaa. Mennään, let's go tonne päin. Mun laukku on tuolla.
Ne varmaan tulee sun luokalle. No ei ne mua muista, siinä on viikko vielä. Ei muuten oo. Ei kun Onpas tänään tasan viikko. Vähän alle. No vähän alle. Nyt on ilta, tietsä? Joo, mut silloin on aamu. Niin, eli ei viikkoa, tajuuksä? Meillä on 6 päivää. Siis 6 päivää. 6 päivää ja yö. 6 vuorokautta, 6 vuorokautta. Mä en halua kouluun, mä en halua. No ei halua kukaan muukaan. Oikeesti kuka haluu jonnekin passa kouluun? Sinä. Ai joo. Joo. Sinähän